All you need is love, lauloi Beatles aikoinaan. Mutta mitäs jos se olisikin ollut all you need is money? Kuinka paljon rahaa on tarpeeksi? Onko raha koskaan mennyt ihmissuhteiden edelle? Kuinka paljon stressiä raha aiheuttaa? Näistä ja monista muista aiheista puhumme tänään. Ja vieraana meillä on rahulimies, sarjayrittäjä Janne Immonen. Lämpimästi tervetuloa. Jees, kiitoksia tosi paljon. Istutaan Lutakossa, Lutakon aukio tuossa selän takana ja puhutaan tänään rahasta. Raha on semmoinen aihe, että jos sitä ei ole, niin siitä ei saa puhua, ja jos sitä on paljon, niin siitä ei puhuta, ja kukaan ei oikeastaan puhu rahasta, ja sen takia mietittiin, että kuka olisi oikea tyyppi tähän, tästä asiasta keskustelemaan, ja hyvä Janne, että lähdit mukaan tähän. Lähdetään siitä liikenteeseen, että miksi rahasta on vaikeaa puhua sun mielestä? Rahasta on varmaan vaikeaa puhua sen mielestä, koska ensinnäkin ihmiset ujostelee sen suhteen ja pelkää vähän kertoa, että okei, nyt jos on vähän korkeampi palkka, niin kohta heti on kateellinen siinä vieressä. Ja ehkä se Suomessa on kanssa vähän niin kuin opetettu, että rahasta ei saisi puhua, mikä on vähän minusta hölmöä, koska monta kertaa se johtaa sitten siihen, että välttämättä ei ole sitä rahulia sitten, tai ei ihmiset tiedä, että miten ne pääsee elämässä eteenpäin, että ne voisi tehdä sitä rahaa sitten enemmänkin, ettei tarvitsisi tuskailla sen kanssa. Niin, raha on kuitenkin välttämätön meidän ihan jokapäiväisessä elämässä, että se on paljon isommassa roolissa, mitä annetaan ymmärtääkään, koska kaikki pyörii rahalla ja me tarvitaan sitä joka paikkaan ja valtaosa ihmisistä haluaa menestyä ja me salaa haaveillaan sitä, että kun eihän, kukaan ei niin kuin lottoa, mutta silti yli 3 miljoonaa ihmistä lottoa joka viikko haaveilee rikastumisesta, niin kyllähän raha on tosi tärkeä juttu. Mutta onko raha, onko se päämäärä sulle vai väline? No se on ehkä päämäärä ja väline. Että joskus alkuun eihän mullakaan ollut rahaa silloin. Ja sitten mä katsoin, että jotain tässä pitää tehdä muutosta, että en mä halua tällä tavalla elää. Että siinä mielessä siellä on ehkä semmoisia niinku päämääriä välillä, että niinku rahan avullahan tässä saa vapautta. Vapautta jossain määrin, että pystyy kontrolloimaan paremmin omaa aikaansa ja sitä, mitä tekee. Ja taas sitten sitä kautta tulee semmoisia päämääriä, että kun mennään johonkin tietylle tasolle, niin sitten sä voit palkata vaikka toisia virmoja tai voit palkata työntekijöitä tekemään asioita, että sun ei tarvitse itse tehdä kaikkia, niin sitä kautta se on sekä että. No, kuinka paljon panostusta se on vaatinut? Panostusta se vaati oikeasti ihan älyttömästi. Kyllä mäkin muistan, nyt olisiko ollut 2013-2014, mä yritin säästää 200 € kuukaudessa. Ja mulla oli hirveät päässäryt, kun oli aina ihan niin kuin PA, vaikka mulla olikin hyvä työpaikka. Ja jos joinakin kuukausina onnistuu säästää 200 ja toisinaan ei, niin ja sitten ajattelin, että kyllä tässä nyt jotain pitää tehdä, että ei tämä nyt ihan tällä tavalla voi mennä. Ja mä rupesin tosi paljon opiskelemaan sitten, lukemaan kirjoja, käymään seminaareissa ympäri maapalloa ja sieltä rupesi sitten tulemaan semmoisia, että hetkinen, että miten näitä asioita voisikaan tehdä. Ja sitten huomasin ensinnäkin sen, että mä käytin asuntoon ja autoon ihan älyttömästi rahaa. Mulla oli tietysti hyvä työpaikka silloin, sain ihan kohtuu palkkaakin, mutta sitten mulla oli, no oli mulla jo siihen aikaan, oli 500 mersu pihassa ja Järvenranta rivaari, mutta olisiko mulla mennyt 70% kaikista tuloista niin niihin ja katsoin, että en mä halua tällä tavalla jatkaa, että mä olin vähän niin sanotusti se systeemiorja. Mä olin mennyt siihen lankaan, että mihinkä ihmiset monta kertaa ajetaan, että homma se työpaikka ja sitten hommaat se hieno asunnon ja hieno auto, niin ootkin yhtä äkkiä systeemiorja siinä sen jälkeen. Kun sitten mä hokasin sen ja rupesin miettimään, että mitä tässä pitää tehdä, niin mähän vuokrasin sitten sen oman asunnon pois. Että löysin siihen vuokralaisen, rupesin siitä saamaan sitten rahaa. Ja sitten mä myin hienon mersun pois, ostin parin tonnin pakettiauton. Ja siinä vaiheessa sitten, kun mä olin perustanut omaa firmaa ja olin saanut pikkusen nostetta siihen, ei siinä vielä paljon tuloja tullut, mutta näin, että
ehkä täällä rupeaa elämään, että oli ostanut sijoitusasuntoja, niin mä muutin asumaan semmoisen pikku varastoon, että sinne tuli semmoinen kunnon downgradeaus sitten alaspäin, mutta mä huomasin sen, että sen takia minun ei tarvinnut käydä töissä, että mä pystyin keskittymään niin kuin bisneksiin, ja se oli, täytyy sanoa, että se oli ihan tosi mukavaa aikaa, vaikka siellä varastossa asustelin ja siellä oli kunnon energiat, ja sieltä sitten oikeastaan kaikki lähti niin kuin nousemaan, ja muutaman vuoden, olisiko siinä vuosi pari mennyt, että sitten pystyi jo ostamaan vähän parempaa autoa ja muuta, mutta kyllä siinä ihan tosi paljon sai töitä tehdä, että tällä hetkellä en varmaan edes pystyisi niin paljon tekemäänkään, että välillä se oli semmoista sitten, että se oli aamusta iltaan joka päivä ja saattoi olla 2-4 kuukautta ja sitten oli ihan niin kuin hyvä, että pysyin pystyssä enää, niin sitten taas lennot Taimaaseen ja siellä niin kuin 2 viikosta kuukauteen vähän niin kuin ottamassa iisimmin, mutta sieltäkin käsi sitten pikkusen teki hommia ja taas kotiin ja sitten ihan hulluna taas paino ja kohta huomaa, että nyt kohta tipahtaa tässä ja eikon taas reissuun ja sillä tavalla sai vähän niin kuin sitä tasapainoa piettyä, vaikka tekikin ihan niin kuin tärkeän paljon töitä. Asuiko sä, silloin kun sä asuit siellä varastossa, niin asuiko sä yksin? Joo, silloin asuin yksin, että nykyisin on vaimo, niin täytyy sanoa, että vaimo olisi kyllä ihan turha pyytää sinne mukaan. Kyllä. Teikö sä siis varsinaisen päätöksen niin kuin siitä, että sä haluat menestyä tai että sä alat menestymään? Kyllä, mä tein sen päätöksen ja sitten katsoin, että siinä on joku hinta, mikä piti maksaa siitä, että kaikki turhat kulut pois ja sitten kovasti tekemään hommia, niin kyllähän se sieltä lähti sitten aika äkkiä niin kuin nousemaan. Mutta senkin huomasin siinä, että jos olisi ollut jumissa, olisi halunnut pitää väkiseltään hienot asunnot, autot ja sitten niiden takia käy jossakin töissä, niin ei sitä sitten olisi pystynyt niin paljon panostamaan siihen, että mitä olisi pitänyt. Aivan. No miten sä itse määrittelet menestyksen? Mitä se sulle tarkoittaa? No kyllähän se menestys tarkoittaa sitä, että pystyy aika paljon itse päättämään, mitä tekee ja milloin tekee ja ettei tarvitse kaikista pikkuasioista nyt ottaa niin paljon päässärkyä, joka voi vaan palkata porukat sitten hoitamaan hommat itsekin, kun on kiinteistöjä tuolla, niin välillä käyn tietysti itse paikan päällä, mutta jos tulee ongelmia, niin siellä on henkilöt, ketkä lähtee tekemään remonttia ja muuta, että ei tarvitse ottaa niistä päässärkyjä sitten. No mitä hyvää toi raha on sulle tuonut? Raha on tuonut oikeastaan aika paljon hyvää, tosi paljon vapautta, että niin kuin tälläkin hetkellä on ehkä ollut tämmöisellä, en tiedä, puoli vuotta suurin piirtein lomalla tässä aina. Tietysti kahtoo vähän niin kuin asuntojen perään ja koko ajan teen jotain kehitystyötä ja no nyt taas mietin vähän semmoista, että ottaisiko jonkun projektin kohta, minkä voisi taas niin kuin tehdä, että mä haluan tehdä semmoisia niin kuin projektiluontoisia, että sitten kun on se projekti päällä, niin sitten painetaan ihan hulluna ja sitten taas kun projekti on saatu valmiiksi, niin sitten otetaan vähän rennommin ja sitten niin kuin kehitellään markkinointia ja muuta näitä, mutta se on semmoista, ei vie niin paljon aikaa yleensäkään ja on paljon rennompaa tekemistä. No sä oot näiden perusbisneksien lisäksi sä oot ollut näkyvillä myös niin kuin julkisuudessa, että ainakin diilissä ja sitten rikkaita rahattomat. Joo, kyllä. Molemmat on itse kattonut ja sä persoonana varmasti jaat voimakkaasti mielipiteitä. Minkälaista palautetta sä itse saat? No onhan sitä ihan niin kuin äärilaidasta toiseen, että tosi paljon siellä on niitä mielensä pahoittajia. Niitä aina. Pahoittajia, mutta yleensähän ne on niitä, sanotaan, mitenkä se nyt sanoisi, että ei niin menestyneitä, enempi semmoisia mahdollisesti vasemmistoliittolaisia, muita vähän semmoista epämääräistä porukkaa siellä, että mähän välillä, kun olen tehnyt Facebook-mainostaakin, niin silloin tein se eka kirja, niin se oli oikeasti jännä juttu, kun sitä vähän niin kuin mainostettiin sitten semmoisille, ketkä varmasti niin kuin ehkä tarvitsisi apua, että elämä vähän kolhii, siinä oli mainostoimisto tekemässä sen, mutta sitten sieltä tuli niin paljon semmoista niin kuin ihan törkykommenttia, niin sitten mä katsoin, että no niin,
jätetään noin pois, että ei sitä. Mutta toisaalta on tullut kanssa ihan niin kuin hyvää palautetta sitten just yrittäjiltä muilta, että hyvää menoa, että sieltä tietysti näkee aika hyvin, että minkälainen ihminen on, niin vähän niin kuin sen tyylistä palautettakin tullut. Musta ainakin näyttää, että sä todella rohkeasti oot oma itses. Sä uskallat niin kuin sanoa just mitä sä ajattelet, ja vaikka tää Rock Your Day, mikä on varmaan, onko se joku tavaramerkki tai semmoinen niin kuin teema? Niin. Joo, se on tavaramerkki. Rock Your Day itse asiassa syntyi, oliko se 2016. Mä olin miettinyt pitkä aikaa, että mä haluan kirjoittaa kirjan. Ja no silloin mä kävin seminaareissa ja kaikki puhuu siellä, että hyö haluaa kirjoittaa kirjeen. Ja mä olin vähän ihmeessä, että mitä ihmettä, kaikki kirjoittelee kirjoja. Ja sitten huomasin vähän, että kukaan ei niin kuin saanut niitä ikinä valmiiksi. Sitten mä ajattelin, että minun pitää kyllä tehdä se valmiiksi. Ja oli sitten, syksyllä oli semmoinen tilanne siinä, että oli vähän niin kuin semmoinen overwhelming olo, että mä en ollut saada mitään aikaa. Aikaa siinä ei diilejä, en saanut kirjoitettua kirjaa, niin sitten mä lähdin kesämökille ja lähdin tekemään semmoisia kunnon puhdistusmeditaatioita, semmoista Osson Dynamic Meditationia, ja tein siellä niin kuin koko viikonlopun. Ja sen jälkeen olo oli kyllä niin kevyt siinä ja tosi voimallinen, ja tulin kotiin ja sitten mä vaan päätin, että no niin, nyt mä kirjoitan sen kirjan, ja kysyin, että mikä on kirjan nimi. Jostakin tuli Rock Your Day mieleen ja mä kirjoitin sen äkkiä ylös, ettei se häviä, tilasin kirjan kannet. Ja alun perin se oli tarkoitus olla vain sen kirjan nimi, mutta sitten aika äkkiä mä huomasinkin, että ehkä se on jotain enempää kuin pelkkä se yksi kirja. No mitä se merkkaa sulle? Mitä se, jos sä kuulet, että joku sanoo, että Rock Your Day, niin mitä se juo? No on se tosi hieno aina kuulla, ja sehän tarkoittaa vähän niin kuin sitä asennetta, että joka päivä mennään eteenpäin täpöisellä, että se on kyllä hieno. Minkälaista palautetta sä oot saanut tuosta kirjasta? Pääosin tosi hyvää palautetta, että ketkä on sen lukenut. Yleisestihän Rock Your Daystä, varsinkin niin kuin alkuvaiheessahan siellä oli porukka, että ei vitsi, mitä se Janne sekoilee. Ja tuolla otti hyvästä työpaikasta lopputiliin ja nyt se tämmöisiä juttuja tuolla tekee. Ja onhan tuo pikkuveli just sanoikin tuossa, että välillä niin kuin jotain semmoisia, että jotkut sen tutuuttaa semmoista tulee, että hävettääkö sinua tuo veljes, kun se tekee tuommoisia juttuja, niin sanoo, no ei todellakaan, mutta sitten se oli oikeasti, sitten oli isoja juttuja, kun tietysti Hesari teki minusta silloin 2019 ison jutun, ja Ylellä oli, niin se hiljensi kyllä aika paljon niitä porukoita, että ne olikin, että mitäs ihmettä, että nyt se on tuolla Hesarissa ja Yleessä ja vähän niin kuin joka paikassa, ja että siinä ne aika paljon hiljeni sitten. Tässä lukee näin, että näin sytytät motivaation kipinän. Mihin sun mielestä niin kuin motivaation, mihin se kulminoituu? Miten tämän voisi tiivistää tämän kirjan niin kuin tämmöiseen podcastiin, että miten se motivaatiokipinä sytytetään? Koska se on varmasti kuitenkin kaiken onnistumisen alku. On se todellakin, ja ehkä niin kuin yksi tosi iso ensimmäinen askel on, koska suuri osa ihmistähän ei tiedä, mitä ne haluaa. Niin sitä pitäisi oikeasti ruveta sieltä kaivamaan ja saada selville, että mitä haluaa, että onko se rahaa, asunto, haluuko vaikka moottori, kelkan tai mitä tahansa, että niin kuin saisi siihen tekemiseen sitä polttoainetta ja vähän niin kuin sitä tavoitetta. Ettei pelkästään männä niin kuin siinä virran mukana jonnekin, että ollaan nyt vaikka töissä jossakin ja saadaan sieltä joku palkka ja mutta ei ole oikeasti sitä, että mitä halutaan. Ja tietysti joka päivähän sitä pitää muistuttaa sitten, että minkä takia tehdään asioita, että pitää se motivaatio yllä. Mutta se on ennen kaikkea tärkeää, että on ne tavoitteet ja tietää mitä haluaa. No mitä raha sulle merkitsee? No raha merkitsee aika paljon vapautta ja sitä, että pystyy tekemään erilaisia asioita. Silloin kun haluaa, että ei tarvii olla tuolla niin kuin missään töissä paljon. Töissä kyllä. Vaikka sitten. Että. No sä et selvästikään peittele sitä, että pitoja on. Sulla olisi myös tuommoinen Rolex ranteessa. Minkälainen tarina siihen liittyy? Joo, tämä ostin 2021 tämän kellon. Niin
Tämä oli aika jännä juttu, että mä kävin aiemmin jo Helsingissä Rolexilla kahtoo kelloa ja oikeasti eka kerralla hirvitti ihan älyttömästi mennä sinne kauppaan, että vitsi, voinko mä mennä tuommoiseen kauppaan. Ja sitten kahtelin kelloja, että ei vitsi, että näähän maksaa 10 tonnin, 20, 30 tonnia. Sydän hakkaa siellä, että ei vitsi, että ilkiinkö mä pyytää edes, että voin kokeilla kelloa. Ja no sitten mä kokeilin siellä kelloja ja no silloin just itse asiassa kokeilin tämmöstä samanlaista, se oli vähän isompi malli vielä ja mietin, että ostasinko tämän kellon ja no mulla oli rahaa tilillä, mutta jotenkin ei vaan raaskinut tai en tiedä, ei mieli ollut vielä semmoinen valmis siihen, että pistää kelloa semmoset rahat. No sittenhän mä lähinkin sieltä kaupasta ja kohta lähti bisnekset menemään alaspäin, että lähti diilejä lähtemään pois ja ei mennänyt mistään tulla uusia diilejä. Sinä katsoin, että ei vitsi, että minun olisi varmaan pitänyt se kello ostaa silloin, että kun mulla oli ne rahat, mä halusin sen, mutta mä en käyttänyt, niin sitten ne rahat niin kun lähti muuta kautta lähtemään pois, kun mä uskon tuommoisiin henkisiin juttuihin aika paljon, että raha on hengellistä. Ja sitten kerran kävi, se taisi olla vielä samana päivänä, kun julkaistiin tuon Rock Everyday-kirjan nimikkobiisi, niin me oltiin sitten vaimon kanssa Helsingissä ja vaimo oli jossakin siinä keskustassa kaupalla ja mä ihan vahingossa sitten kävelin sinne keskustaan ja näin, että tossahan tuo Rolexin liike on ja mä menin sinne sisään ja taas kahtelemaan kelloja ja kyllähän se niinku katoi, että ei vitsi, se on hieno kello, mutta hirvitti ihan älyttömästi, voinko mä näin paljon maksaa tästä kellosta. Ja no sitten kuitenkin ajattelin, että jotain minun on pakko tehdä, että bisnekset ei nyt oikein kovin hyvin luista, että siellä nyt on joku energiablokki, niin sitten mä ajattelin, vaimo taas vähän vielä yllyttää sinä, että osta pois vaan, niin osti sen kello ja kyllä se rupesi tosi hyvältä tuntumaan ja en mä sitten kerennyt siitä ajakko Lahden moottoritielle, niin puhelin jo soi ja kaveri soitti, kenelle olin tehnyt projekti, että hän pisti nyt sulle sen 10 tonnin tulemaan siitä sen loppumaksun. Niin mä katsoin, että ei vitsi jees, että näin nopeasti kun tämä toimii. Ja sitten pääsin toimistolle, niin rupesi taas kämppädiilejä tulemaan siinä ja se suunta muuttui. Että ehkä siinä oli semmoinen opetus, että kuitenkin, että jos jotain niin kuin haluaa ja pystyy ostamaan, niin ei niitä passaa sitten kuitenkaan niin kuin jättää ostamatta, koska sitten se raha voi niin kuin lähteä muulla tavalla pois. Eli toi on tavallaan myös sulle symboli, kun sä katsot kelloa, niin sillä on joku merkitys sillä niin kuin muuta kuin pelkästään se, että se on isolla rahalla ostettu. On se, ja kyllä se tietysti tuntuu ihan kivalle siinä kädessä ja aina muistaa sitten, että on tässä tullut töitä tehtyä. Ja tietysti sekin on ihan mukava aina välillä, kun jonnekin lähtee, niin mullakin voi olla joskus renttävaatteet, että saatan lähteä kauppaan vaikka sortseissa ja nurhosessa teepaajassa ja vaimo vähän kahtoi, että et kai sinä noin lähde sinne. Sitten mä sanoin, että jos mä pistän kellon päälle, niin voiko lähteä? Sitten sanoin, että no sitten voit lähteä noinkin. Niin se vähän antaa anteeksi asusteita sitten. Toi on hyvä. No onko sulla jotain muita juttuja, onko sulla on toi kello, että jos nyt mietitään, että mitä rahalla saa, niin kuin tuommoista materiaalia, että mitä sä niin haluat käyttää, niin onko sulla mitään semmoista? No itse asiassa mulla on 3 tämmöistä arvokelloa, että niitä mä oon nyt, niihin enempihän se on niin sijoituksia. Yhden niistä kellon ostin sitten, kun sain firman myytyä vähän niin sen kunniaksi. Toinen on vielä kaapissa, sitä en ole vielä pitänytkään, että semmoinen vähän isompi Rolex sitten. Paljonko sulla on niin kelloissa kiinni? Mitähän siinä nyt olisi? 50... On siinä joku 60-70 tonne. Joo. Kelloissa, että... On sitä siitäkin. Mitä sä sanoit tuossa äsken, että sulle niin raha on henkinen? Henkinen? Niin, että raha on henkistä. Raha on henkistä, niin mitä se tarkoittaa? No se oikeastaan tarkoittaa sitä, että toisaalta niin jos haluaa tehdä rahaa, niin pitää sitä henkistä puolta kanssa niin kuin työstää ja pitää omassa mielessään jo vähän niin kuin ajaa ne kaikki rahapelot pois ja pitää niin kuin valmistautua siihen, että sitä rahaa rupeaa tulemaan, että jos ei ole niin kuin sitä puolta tehnyt, niin sitten se on tosi vaikea, että sitä tulee.
monta kertaa, kun on isoja diilejäkin ollut tekemässä, niin on joskus huomannut, että jos on ollut semmoinen, että tämä diili on pakko saada, niin yleensä sitä ei silloin saa sitä isoa diiliä. Sitten monta kertaa, jos on joku iso diili on tulossakin, niin sitten mä oon niin vähän työstänyt itseäni sillä tavalla, että se on vähän, teenkö se, niin kuin, se on vähän niin kuin surrender ehkä englanniksi, niin kuin, vähän niin kuin, että saa sen tunteen pois sieltä, että sitä ei ole pakko saada. Niin yleensä silloin se raha pääsee tulemaan paljon helpommin, kun siellä ei ole semmoisia blokkeja. Kyllä. Kuinka paljon stressiä se aiheuttaa? No ei se oikeastaan stressiä aiheuta, että rahan puutehan aiheuttaa stressiä. Stressiä, että nyt kun on ruvennut rahulia tulemaan, stressitasot on paljon pienemmät. Ei tarvitse stressata, että jos jotain tapahtuu, niin niitä voi vaan sitten korjata. Mutta se ei ole sillä, että jos on niinku enemmän rahaa, että sitten niinku alkaa niinku tavallaan kiinni pitää, ettei vaan menetä sitä. Ei ole, että se tietysti pitää niinku muistaa se, että ei niitä kaikki rahaa, mitä tulee, niin kaikkea ei voi tietysti itse pitää. Että pitää sitten laittaa bisneksiin ja pitää kehittää bisneksiä. Ja kun mäkin ostelen kiinteistöjä, niin pitää kiinteistöjä kehittää ja laittaa sinne rahaa sitten joskus reilullakin kädellä menemään, että sitten sitä rahaa voi tulla takaisin. Koska sitten taas, jos pitää joka pennistä kiinni ja ei laita asioita kuntoon, niin sittenhän se rahan tulo loppuu. Me ollaan tässä Lutakossa sun, tää on Rahuli Homes nimeltään tää paikka. Mun mielestä Rahuli on ihan mahtava nimi ja semmonen, siinä on hyvä semmonen klangi. Se antaa vähän semmoista niinku pilkettä tohon, että tää ei ole niin vakavaa, mutta silti sä kuitenkin tosissaan tätä hommaa teet. Mut tää on ilmeisesti sijoituskämppä. Oliko sulla niin, että sulla on useampia tässä? Joo, mulla on itse asiassa 3 asuntoa tässä. 2 on tällä hetkellä vuokralla ja yksi on tulossa kohta lisää. Ja tämähän oikeasti lähti, kun mä tulin kahtoon näitä kämppiä, se on tyhjänä, niin mä katsoin, että ei vitsi, mitkä maisemat ja mikä paikka. Ja rupesi oikein, että tää on yksi semmoinen paikka, missä se rahuli värähtelee että niinku, Suomessa ei ihan hirveästi semmoisia paikkoja aina ole. Että tietysti ulkomailla jonnekin Dubaihin menee, niin siellähän niinku, tai Singaporeen niin oikein tuntuu se niinku, rahan värähtely siellä, koska on niin paljon liikenteessä. Täällä Suomessa tietysti paljon pienemmässä määrin, mutta no, sitten mä... Kyllä mä pitkän aikaa näitä neuvottelin tässä, mutta sitten päästiin yhteisymmärrykseen, päästiin tekemään diiliä, niin alkoi mä mietin, että vuokranko mä näitä pitkäaikaisesti, mutta sitten mä rupesin huomaamaan, kun tietysti korot oli vähän nousussa, että ei se niin kuin pitkäaikaisvuokraus ei niin kuin yksinkertaisesti toimi tämmöisessä uudessa kallissa asunnossa, että ei sillä saa katettua edes niitä kuluja pois. Niin sitten mä ajattelin, että tekisikö näistä tämmöiset Airbnb-kämpät. Ja varsinkin sitten vielä, kun ne rikkaisia ja rahattomia, ne pyysi minua edes mitenkä monta kertaa. Ja mä en sitten niitä kotia halunnut. Mä ehdotin niille varkautta, mutta ne ei sitten sinne halunnut. Mutta sitten nämä kämpät tuli siihen, niin sitten mä ehdotin niille, että no voisiko sen tehdä tässä kämpässä. Että mä oon miettinyt näistä Airbnbitä tehdä, niin sitten ne sanoi, että no ok, se on. Ok, niin sitten se antoi mulle vähän semmoisen potkun vielä, että no niin, tehdään näistä Airbnb-kämpät ja sitten jostakin keksi se, että laitetaan nyt nimeksi näille Rahuli Homes sitten. Se on aika hyvä nimi mun mielestä. Se on todella hyvä nimi. Minkälaista siinä oli olla siinä, mikä se oli, rikkaat ja rahattomat ohjelmassa? No ei nyt, ihan mukava kokemus ihan sinällänsä ja hyvin taas muistutti mieleen, kun tietysti sai, oliko se 70 sai viikoksi rahaa, niin siinä piti taas vähän ruveta kahtomaan, että mihinkä sitä niin kuin rahaa käyttää, että saa ruuat siinä. Mutta tietysti itse on tottunut syömään semmoista aika puhasta ruokaa, niin siinä mielessä se oli aika helppo, kun mä en ikinä mitään eineksiä tämmöisiä osta, että nehän on paljon halvempia, kun sieltä ostaa kanaa ja riisiä ja muuta tämmöistä, mutta kaikki tietysti juomat piti jättää pois sieltä, että rahat riitti ihan hyvin. Se oli ihan mukava semmoinen muistelma, tai tämmöinen, että muisteli vähän, että joskus näitä piti kahtoakin ja sitten vaan mieleen tuli sitten sinä päivänä, kun se ohjelma loppui ja
menin käymään tuossa paikallisessa kaupassa ja ostin vähän kookosvettä ja vaimolle ostin jonkun juoman ja en muista ostinko jonkun patukan ja muuta, niin katsoin, että niihin meni jo 15 €. Mutta sitten taas kun silloin oli siellä ohjelmassa, niin 15 €:lla eli monta päivää, että tuolla meni pelkästään välipaloihin, että kyllähän sitä niin oikeasti pystyy myös tarvittaessa elämää tai niin käyttämään ruokaa paljon vähempi, mitä sitä nyt enkä käyttää. Kyllä. Onko kellä tahansa ihmisellä mahdollisuus menestyä? Kaikilla ihmisillä on mahdollisuus menestyä, että siinä vaan pitää se oma mieli vähän niin kuin uudelleen synnyttää, että muuttaa kaikki ne ajattelumallit, mitä on saanut mahdollisesti vanhemmiltaan, kavereiltaan ja ties mistä. Että mutta sitä ei voi käyttää niin kuin tekosyynä, että mennä niin kuin sen taakse, että kun mulla on tämmöinen lapsuus ja mulla on tämmöinen tausta ja mun vanhemmat oli työläisiä tai mitä vaan, että sen takia mulla ei ole niin mahdollisuus menestyä, niin se ei pidä paikkaansa. Ei se ole mikään tekosyy. Että itse asiassa just näin somessa semmoisen jutun, että joku kertoi siinä, mä en tiedä onko se totta vai ei, mutta joku kertoi siinä, että isäni on alkoholisti. Niin toinen poika sanoi, että mä oon sen takia miljonääri, koska mä en halunnut olla samassa tilanteessa. Ja toinen poika oli sitten taas alkoholisti siinä ja se syytti, että isä oli alkoholisti, niin hänkin on. Aivan. Että kaikkihan se lähtee siitä omasta itsestä ja omasta päätöksestä ja että rupeaa sitten hakemaan sitä muutosta, että jos ei ole tyytyväinen siihen nykyiseen tilansa. No mitä haittaa sulle on ollut rahasta? En mä nyt näe, että sitä hirveästi. Jos yhtään haittaa, mä voin laittaa tilinumerot, mihin laittaa ylimäärin, että se on haittamaan. niin kyllä, ei siitä nyt sinällänsä mitään haittaa, että joskus tietysti jotkut laittelee viestejä sitten, että hänen pitäisi saada vähän rahaa ja voiko lainata jotain muuta, mutta en mä semmoiseen niin ikinä lähde mukaan sitten, mutta en mä näe, että sitä mitään haittaa olisi. Onko se syönyt ihmissuhteita esimerkiksi tai onko se vaikuttanut semmoiseen? No on siinä jossakin määrin ehkä, jos miettii vaikka monia tuttuja, että mitä mä nyt itsekin nuorempana olin ja ryypyttelin ja niiden kanssa juhlittiin ja kaikkea muuta. Mutta nyt sitten, niin eihän mä niin kuin tänä päivänä heidän kanssa ole niin kuin tekemisissä, mutta se on vaan jäänyt sillä oli aikana, siinä oli niin monta vuotta, että en mä mitään muuta tehnyt kuin töitä, niin sitten on vaan jäänyt sinne taustalle ja ei meillä oikeastaan sitten varmaan monen kanssa välttämättä ihan hirveästi oiskaan siinä sitten mitään puhuttavaa. Tietysti voisi sanoa, että terve, että mitäs kuuluu, hyvin menee, mutta ei niin kuin semmoista samanlaista, että mitä miettii vaikka joskus 10-15 vuotta sitten istuttiin ja grillattiin ja juopoteltiin siinä, niin ei. Ehkä on sieltä joitain kavereita jäänyt siinä pois. Mutta en mä sitten tiedä, että onko se tämän takia vai sitten vaan sen takia, kun itse ollut niin kiireinen sinne. No mitä sä sanot siitä, että tekeekö raha onnelliseksi? En mä tiedä, ei se varmaan se raha ihan itsessään onnelliseksi tee, mutta kyllähän se auttaa olemaan onnellinen ja tuntemaan olonsa onnelliseksi, kun ei tarvi murehtia niin kuin joka asiasta. Ei tarvi miettiä, että millä maksaa vuokrat tai millä maksaa asunnot tai mistä saa ruokaa, että kyllähän se niin kuin helpottaa sitä elämää ihan tosi paljon, että se luo olosuhteet, että on paljon helpompi olla onnellinen, kun ei tarvi miettiä niin paljon asioita. Millaisen neuvon sä nyt antaisit nuorelle Jannelle? Kyllä mä mahdollista niin kuin jutella nyt sen nuoren Jannen kanssa. Niin. No kyllä mä sanoisin sille heti tuossa, että nyt rupeat lukemaan noita kirjoja tuossa ja jätät sen viinanjuonin vähän vähemmälle ja perustat sen firma ja rupeat vaan tekemään asioita. Mutta luulen varmasti, että se oikein lasten kirjojen luku olisi kaikkein tärkein asia siinä. No pystytkö sä suoraan sanomaan, että mitkä olisi niin kuin merkittäviä? Että nyt jos joku meidän kuulijasta haluaisi tehdä elämänmuutoksen, haluaisi ruveta menestymään, niin mistä kannattaa aloittaa? No ainakin Napoleon Hillin tämä Ajattele oikein ja rikastu
se oli tosi hyvä. Sitten Babylonin rikkain mies. Sitten oli, mikä se olikaan, oliko se 7 askelta menestykseen. Ja tietysti Rock Every Day, näin sytytät motivaation kipinä. No tosta on todella hyvä lähteä liikenteeseen. Siitä on kyllä. Ja tärkeätähän siinä on kuitenkin, että lukee semmoisia kirjoja, mitkä johtaa niin kuin menestykseen. Mutta siellä on myös vaara, koska tuolla on olemassa semmoisia kirjoja, mitkä vie sinne mierontielle. Että niistä kirjoista kannattaa pysyä sitten erossa. Niin ja tämähän on semmoinen asia, että niin kuin se on ihan ok olla töissä ja maksaa asuntolainaa ja autoa, mutta jos haluaa menestyä, niin se on mahdollista. Se on mun mielestä niin kuin se iso pointti siinä, että ei, kaikkien ei tarvitse tavoitella jotain niin kuin menestymistä, mutta jos haluaa tavoitella sitä, niin se on mahdollista. Se on mun mielestä niin kuin tärkeä pointti. Todellakin. Ja sitten siinäkään ei ole, jos haluaa töissä olla ja haluaa asunnon ja autot sun muut. Sekinhän on toisaalta yksi semmoinen ehkä tavoiteltava asia, mutta sekin vaan pitäisi miettiä sitten, että sen tekee oikealla tavalla. Että ei sitten käy sillä tavalla, kun mulle kävi aikana, että osta hienot asunnot ja autot ja sitten kaikki rahat menee niihin. Koska se ei ole yhtään kiva tilanne sitten, kun joka kuukausi joutuu miettimään, että miten mä nyt maksan nämä. Mutta sitten taas jos ne tekee fiksulla tavalla siinä, niin mikäs siinä? Se voi olla jollekin se tavoitekin vaikka sitten. Kyllä. No onko sulla jotain, mitä sä tekisit toisin? Mitä mä tekisin toisin? No varmasti aloittaisin paljon aiemmin kuin mitä aloitin, että mähän perustin oman firman 2015. Että tässä nyt tulee niin kuin 8 vuotta täyteen. Niin, no sen jälkeen olen oikeastaan tehnyt niin kuin kaikki tulot ja kaikki menestys on tullut niin kuin kunnolla vasta niin kuin sen jälkeen, että sitä olisin varmaan aloittanut paljon aiemmin, jos pystyisi muuttamaan. Ja toinen se, että rupesi lukemaan niitä kirjoja sitten paljon nuorempana. Millaisia tulevaisuuden suunnitelmia tai unelmia sulla on? Mitä sä aiot vielä saavuttaa? No, on niitä tietysti erilaisia. Tietysti haluaa ehkä jotain hotelleja ostaa lisää ja jotain kiinteistöjä lisää, että niitä pistää pyörimään, varmaan tehdään joku kirja tuossa lisää, ja ulkomailla olisi varmasti jossakin vaiheessa tarkoitus asua, että tai ainakin ostaa sieltä joku kämppä sitten. Tai en ole vaan vielä päättänyt, tai ei ole vielä vaimon kanssa saatu päätetty, että missä me asuttaisiin. Että siinä se pitää ruveta selvittämään tässä, että mikä maa se voisi olla. Ja tietysti sitten haluaisi siihen vähän niin kuin rakentaa jonkunlaista niin kuin sitä nettibisnestä ja yhteisöä sitten, että mitä voi sitten tehdä mistä päin tahansa maailmaa, niin siinä olisi nyt ainakin joitakin noita asioita. Sä oot ollut siellä diiliohjelmassa kilpailemassa ja nyt on muuten toi diilin haku käynnissä. Niin kerro vähän, minkälaista siellä oli. No en mä tiedä. Minusta välillä oli vähän niin kuin semmoista hölmöä meininkiä, että ei se niin kuin yrittämiseen liity mihinkään. Mittaa niin kuin mitenkään, että siellä vaan oli jotain tehtäviä ja tietysti sitten kaikki vaan haluaa niin kuin näyttää siinä, että hän on täällä ja niin minusta se oli semmoista kunnon sekamelskaa, että ei niin kuin mitään järkeä montakin kertaa ja sitten aina kun teki jotain niin kuin sillä tavalla asioita, että vähän niin kuin yrittäjämaisesti. Vaikka siinä yhdessäkin jaksossa, kun mä rupesin myymään niin kuin yrityksille vähän niin kuin siihen padelhalliin, että täällä olisi tämmöinen tapahtuma, että tänne tulee joku julkis sitten, niin mä saan hirveät haukut siitä, kun mä rupesin myymään, kun mulla ei ollut julkista vielä valittuna tai saatuna sinne. Mä olin sitten ihan ihmeessä, että ei tässä ole mitään järkeä, että paljon helpompihan se myyä entäksi yritykselle joku paketti. Ja sen jälkeen, kun paketti on, niin sitten soittaa jollekin, että no niin, tuuppas tänne, että täällä on nyt kaikki valmiina. Tai sitten, jos olisi ketään löytänyt, niin olisi itse mennyt, mutta sieltä tuli niin kuin ihan hirveästi, että ei noin voi tehdä. Ei. Mutta monta kertaa itsekin noissa, vaikka jossakin asuntohommeleissakin, niin
Mä oon myynyt majoituksia vaikka 50 tai joskus 100 hengelle ja mulla ei ole niitä kämppiä vielä ollut. Ja sitten kun se diili on tehty, niin sitten mä hommaan. Niin, ja se aika monesti yrittämisessä on niin, että se on semmoista keskeneräisyyden taidetta. Mm. Asiat on vaan kesken ja niitä joutuu vaan niin kuin ottaa riskejä, että toivottavasti toi vetää ja toi napsahtaa kohdalle ja niin poispäin. Että se on ihan selvä juttu, että eihän koskaan me niin kuin ideaalimaailmassa silleen, että kaikki olisi ihan niin kuin by the book oikeassa järjestyksessä. Mm. Totta, totta. Sä oot kirjoittanut motivaatiosta kirjaa, mä oon puhuttu nyt tästä, että mitä se motivaatio on, mutta miten sä motivoit itsesi? Mitä se käytännössä tarkoittaa? Kyllähän se käytännössä tarkoittaa, että minä tällä rupean motivoimaan itseäni, että välillä saattaa tuntua, että ei vitsi, että tässä ei saa mitään tehtyä, niin ottaa sitten vihkon tai Rock Your Day -päiväkirja ja sinne rupean kirjoittamaan, mitä mä haluan ja sitten muita kohtia, mitä mulla kaikkea siellä on ja että sitten taas muistaa, että minkä takia asioita tehdään ja sitten yleensä hyppään tietokoneelle ja teen jotain juttuja siinä, minkä taas pistän sen jälkeen sitten eteenpäin, että joku toinen jatkaa. Ja sitten kun saa niin kuin asioita vietyä niin kuin eteenpäin, niin sitten se taas olokin tuntuu siinä aika hyvälle ja monta kertaa se on, että en voi olla ihan kokonaan tekemättä mitään, koska jos on kokonaan tekemättä mitään, niin sitten vähän rupeaa tuntumaan pahalle, mutta sitten kun aina joka päivä vie jotain asiaa eteenpäin, niin sitten se olokin tuntuu semmoiselle kivalle ja rupeaa niinku asioita aina tapahtumaan. Mutta se on kuitenkin toi motivointi on niinku tekemistä, että sille pitää konkreettisesti tehdä jotakin. Että on se, niinku konkreettisesti pitää tehdä jotain, että niinku jos noita kirjojakin vaan pelkästään lukee, niin silloin ei tapahdu mitään. Että sen on itsekin välillä huomannut, jos on lukenut liikaa kirjoja, niin sitten ei saa tehtyä mitään siinä, että jää vähän semmoiseen jännää olotilaa siinä. Mutta sitten heti kun rupeaa vaan tekemään, että itselläänkin on, tässä on niin paljon noita asioita ja välillä ei tiedä, että mitähän tässä oikein pitäisi tehdä. Sitten ei vaan pitää vaan ruveta tekemään jotakin, niin kyllä se yleensä sieltä sitten löytyy taas ja sitten tulee se drive takaisin päälle. No tuossa alussa oli puhetta siitä, että mä esitin kysymyksen, että kuinka paljon rahaa on tarpeeksi? Niin kuinka paljon rahaa on tarpeeksi? No sehän aina niin sanotusti vaihtuu vähän niin kuin tilanteen mukaan. Että se on oikeasti paljon, kun on kuluja, niin sieltähän se taas tulee, että paljonko se raha on tarpeeksi. Että kyllähän ne kaikki rahat saa menemään, jos haluaa. Kyllä tuossa itselläänkin on tarkoitus kyllä tehdä vielä paljon enempi sitä tiliä, ettei sitä vielä tarpeeksi tässä ole. Mä luin semmoisen artikkelin tai tutkimuksen, missä haastateltiin tämmöisiä rikkaita ihmisiä, että onko niillä tarpeeksi rahaa. Ja se oli silleen, että jos sulla oli miljoona, niin sitten ne ajattelivat, että tarvii 1,8 miljoonaa. Jos sulla oli 5 miljoonaa, niin 7 olisi ollut tarpeeksi. Ja jos sulla on 10 miljoonaa, niin 18 miljoonaa olisi pitänyt olla, niin onko se niin, että ihminen ei koskaan, mikä ei riitä, että sitä ei oikeasti koskaan ole tarpeeksi? Kyllä se itse asiassa on, että jos mä niin kuin mietin itse joskus 10 vuotta sitten, niin kun mä mietittiin kavereiden kanssa, että mitä sitä niin kuin haluaisi tehdä ja mietittiin vaikka, että on vaikka firmaa ja tulee rahaa sieltä ja on hienot autot ja asunnot ja kaikki muut ja sitten mä jossakin vaiheessa hokasin tässä, että mähän nyt elän sitä unelmaelämää, mitä mietin joskus 10 vuotta sitten, että se ei voisi olla ikinä mahdollista. Mutta nyt se on niin kuin mahdollista, mutta nyt se on taas sitten tietysti tavoitteet ja omat ajatukset on taas vähän niin kuin mennyt sitten jo eteenpäin ja nyt sitten miettii taas jotain seuraavia juttuja sieltä, että aina ne muuttuu, että se vaan vaikka ostaa hienon kellon, niin se hetken aikaa siinä niin kuin, että vau, vitsi, että onpas hieno, mutta kohta sitä haluaa jo uutta kelloa tai muuta, että eikä sitä muutenkaan kannata ikinä pysähtyä siinä, että koko ajan pitäisi tehdä jotain, niin silloin se taas toisaalta pysyy se rahataso siinä oikealla ja sitten toivon mukaan lähtee niin kuin nousemaan. Mutta jos ei tee mitään, niin sittenhän se väkisinkin rupeaa laskemaan. Maisa äsken kysyi, että tekeekö raha onnelliseksi, mutta ootko onnellinen? Kyllä mä aika onnellinen, että olen. Että välillä tietysti on itselläänkin semmoisia hetkiä, että tuntuu, että ei vitsi, tästä tuu mitään, mutta sitten vaan pitää työskennellä, niin sitten kohta taas ollaan sitten. No, miten sä rentoudut?
No siihen on tietysti monia juttuja. Aika paljon tulee käytyä saunassa. Jonkun verran yritän tehdä semmoisia meditaatioita. Aina ne nyt ei ole oikein onnistunut, mutta ne on ollut aika hyviä. Ja tietysti reissussa on tullut käytyä nyt pikkusen vähempi viime aikoina, mutta ainakin ennen se oli, että reissuun lähti, niin ne oli kyllä tosi hyviä. Mä ainakin silloin, kun mä soitin sulle, niin sä olit just lähdössä Dubaihin, että ainakin jossain reissussa oot käynyt. On joo. Toki on vähän niin kuin siinä mielessä jännä juttu, että mitähän me oltiin silloin. Oltiin me 3 viikkoa Dubaissa. 3 viikkoa Dubaissa, ja oliko se nyt helmikuussa, kohan se oli. Tai maaliskuun alussa. Niin, olisiko se maaliskuussa ollut. Niin jotenkin taas tuntuu, että eihän tässä ole aikoihin ollut reissussa. Että se tottuu myös hyvälle. Kyllä siihen tottuu sitten, ja oliko yhteen aikaan mä vaikka saattoin käydä 4-5 kertaakin niin kuin vuodessa jossakin Taimassa tai Jenkeissä, niin nyt sitten tietysti korona iski, niin ei päässyt ihan niin paljon, niin se on vähän niin kuin puottanut sitä, en tiedä onko se hyvä juttu vai huono juttu, mutta nyt ei ole ihan niin paljon kuin ennen, että nyt ainakin kerran vuodessa käynyt nyttenkin jossakin kauempana, mutta mielellään ehkä sitä kävisi vähän useamminkin. Lähteekö tälle extempore, niin nappipodcastin kuulijoille, niin motivaatiopuhe tähän loppuun? No voihan sitä oikeastaan sanoa, että muista aina, jos sä haluat jotain, niin sun pitää tehdä jotain ja sitä ennen. Tiedät aina, mitä sä haluat sun omassa elämässä, että saat siihen sitä potkua, että pystyt tekemään niitä asioita ja ennen kaikkea älä kuuntele niitä kaiken maailman valittajia, ketkä sulle sanoo, että et voi tehdä, vaan teet joka ikinen päivä, joka ikinen hetki. Kiitos. Yes. Mahtavaa. Yes. Janne Immonen, kiitos vierailusta. Joo, kiitos teille. Tulitte käymään. Mä oon Eero ja... Mä oon Maisa. Voikaa hyvin ja pysykää terveenä. Voimaa loikkiin.